Hei, terve YouTube. Tänään me ajateltiin Viuskunkaan tehdä piirustuskisa. Meidän aiheena on Growtopia-karakteri. Meidän pitää piirtää tää. Meillä molemmilla on 10 minuuttia aikaa piirtää se ja sen jälkeen me näytetään toisillemme. Ylempänä näkyy mun näyttö ja alempana näkyy Vilskun näyttö. Mulla on samalla meidän äänet rekordoituna tässä päällä. Eli te kuulette mitä me puhutaan, mutta tässä saattaa tulla speedettua. Tai sitten tää saattaa olla kokonaan speedettu. Eli mä en tiedä miten mä jätän ne äänet, mutta nottakaa, kertokaa tykkäättekö tästä videosta ja äänestäkää kumman teos oli parempi. Kiitti, se on moro. Let's go, let's go. Sen paine sakata näitä. Tulee sakata. Mä saan russia piirtää sitä. Okei, kunnat hiukset. Kuinka tämän oikein? Piirrata sitä ilmaa, sun piirtää. Vai niin kuitenkin? Pystyis valita arjoita kuitenkaan? Ei ole. Kuinka? Se on se mitä sama. Se on jäädä se kortokakkeet noin paljon. Mitäs se on piirtynyt? Minulla se sama. Se on niin kuutin. Mä piirtynyt tänne muistin se on. Okei se. Se on loppuun näkyys. Aha, se on. Se on piirtynyt noin. Tää on mun kartilla hieman jälkeen noin. Se on kartilla. Okei niin. Se on oikein. Ei ihan neljä sinne. Hyvä. Ja se on myös tässä taas fokusaisi. Yes. Mä tulin hoitaa. Mä en tiedä. Missä tarkoitus luin kuin? Sitä. Tosta. Liivun valkoista. Ei muuta. Ei muuta. Mä tulen asioissa. Ja sitten puhelimella on noita. Ups. Joo. Joo. Aha. Jes sä voit. Jes sä voit. Ai sulla pitää sanoa vissiä. Joo, jes sä voit. Mä toi. Oho. Hyvä. Hyvä. Taas nyt laitos. Teistetään. Mä saan, ei saa tehdä näitä. Miksi? Se on niin, ihmiset näkee sitä näitä jotakin. Itse, mulla on valmis. Niin. Mutta se on niin, onko tämä mikä? Älä tehdä näin. Oho. Okei, mä en tiedä, mitä näin. Musta mä tehdään kuunnella, koska se on se. Se saa tehdä vähän voiton. Ai, mistä on kädet? Ei ole. Ei, se on siis olla. Tässä se on. Ei saa valmis, häh? Mutta mä katsotaan. Tässä on suunnilleen. Väli. Mä katsotaan. Mä silleen kärrytä. Pystytkö kääntämään? Joo! Sitten. Niin. Hei. Onko valmis? Osu. Ei. Ei, mä voin saada. Mä otetaan sinua. Mä voin sinne. Mitä housut? Osu sitä. Ai sit kengät. Jos tuset. Piko. Niin anna pitää vastata. Aha. Tää on sitä varita. Katsotaan se mukaan. Häh? Sulla ei mitään. Tää on mitään. Mun pitää mitään, ei saata. Sitten mitä? Sä tiedät, että saa virtaa. Ei virtaisi. Mä tiedän. Virtaa, mä hoidan aurin. Mä olen uskoisin. Sitten vielä mitä? Tuossa kolme. Eli. Tuossa vielä tuossa. En tiedä. Missä se on? Ei saa. Mä tuossa. Mä tein sellaista. Suomen kautta valmiin tuossa. Mitä virtaa? Noin. Ei mä ole valmis. Ei. Mä olen tein sinne. Kaada. Mä tein tein myös jossain. Ei saa. Mitä tiedä? Mitä saa? Mitä tiedä? Mitä saa tuossa? Mitä tekstiä siitä? Mitä? Okei, mulla olisi. Okei, mä olen lähdössä. Kiitos kaikille, ketkä katsoivat videon ja äänestäkää kommenteissa kumpi voitti Vilsku vai minä. Te näette meidän piirustukset tossa. Se on moro.